Tervetuloa piirtäjäiset ohjelmaan. Tämä on kuudes jakso, I think. Täällä meillä on minä tietenkin, Jami, sitten... Tietenkin Franssi. Ja tietenkin myöskin Kuutin kujet. Tänään me piirretään, kun on uusi aika, mulla on tosiaan Blenderistä vaihtunut Fire Alpaca-nimiseen ohjelmaan. Ja mä sain piirtopöydän, niin uuden ajan kunniaksi menneeseen, eli jääaikaan Ice Ageen. Sä failasit heti, se on jääkausi eikä jääaika. Jääaika on mennyt. Joo. Oliko tää se syy, miksi sä halusit, että piirretään Ice Ageen? Joo, että mä saan sanoa sen väärin. Kaikki meni pieleen. Tuon vitsin takia me piirretään vaan tätä. Eikö joo, se on varmaan aihe, josta mä tiedän jonkun verran. Aivan. Aivan randomein. Aivan. Randomein aihe nimittäin Ice Age. Että joo, mä lupaan jäämme piirretään jatkossa jotain sellaista, josta sinäkin tiedät jotain. Mä lupaan kyllä. Kuten tällä kerralla me piirrämme. Vitun Ice Age. Joo. Ice Age on kyllä. Se on hyvin random, mutta siihen liittyy hyviä ja huonoja muistoja. Olisiko roundi ykkösellä, kun meillähän on kolme päähahmoa periaatteessa, siis niinku teoriassa, ainakin sen ekassa leffassa. Niinku, mä en laske sitä rottaa, sitä oravaa, mikä onkaan. Sen nimi on Jyrsis ja se on hervottomia hahmoita, et nähdä. Mä en halua piirtää Diegoa. mä piirrän Diegon sitten. No sitten minä olen Manu ja sitten Jami on siitä, koska tähän menee niinku... Mehän olemme aivan kuin nämä kaikki hahmot. Joo. Mä oon se tyhmä... niin, se siihen. Mä oon se tyhmä. Ja perhe jättää mut ja mä vaan lyöttäydyn... se Paavo seuraaja. No tää kyllä menee aika lailla niinku sun backstory on. Aika niinku akkurate niinku. Pidän erityisesti siitä kohdasta, kun mun perhe tapetaan. Ja minä olen Diego vissiin sitten. Sä oot se selkään puukottaja. Niin, aivan. Sitä ei ole tietääkseni vielä tapahtunut. Sä olet viekas henkilö, joka tulee toisesta porukasta ja haluaa pettää mennä. Tehän tämä sovi sinun ollenkaan. Ei. No mä otan sen, mitä saan siellä. Me ollaan kolmistaan tässä nyt. Niin. Sä voit olla myös se Jyrsis. Mä en oo niin obsessoitunut kyllä pähkinöistäni silleen, mutta joo. Ice Age-elokuvat, niin. Niitä on aivan liikaa. Niitä on ihan... Minkä takia niitä on viisi niitä elokuvia? Tää on tällainen asia, mikä mä haluan heti vetää tästä alta pois. Minkä helvetin takia niitä elokuvia on viisi? Menestys myy niinku silleen. Menestys sille, että saisi budjettiinsa takaisin, niin se on jo silleen niinku vihreää valoa jatko-osalle niinku... No siis nämä esimerkit, jotka nyt annan, niin ne painii ihan niinku puulaakisarjassa verrattain Ice Ageen, koska ne on vielä suurempaa paskaa, mutta minkä takia Alpha ja Omega-leffoja on viisi? Ai niin. Niin. Minkä takia Norm of the North-leffoja on kolme? Niillä on varmaan vähän pienemmät budjetit, niin niitä on vielä helpompi lähteä tuottamaan lisää verrattuna Ice Ageen. Niin, ne saa rahansa takaisin. Niin. No nää tiedäs rahansa takaisin, nää oli niinku menestys tolle... Mikäs tän filmistudion nimi nyt oli? Blue Sky. Aivan. Mitä muita leffoja Blue Sky on tehnyt muuta kuin tän ja Rion? Niin Robots. Robotit on tehnyt. Ai, tekikö ne sen? Okay. Joo. Joo, niin, Ice Age. Ykkönen on ihan hauska. Se on oikeasti, se on paras niistä, se on ainoa hyvä niistä. Kakkonen on yksi paskimpia animaatioelokuvia, mitä mä oon ikinä nähnyt. No, se on vitu tylsä, kiusallinen ja paska. Mä en tykkää sitä kakkosesta yhtään. Vittu Manu on hornu ja haluaa mennä panemaan mammuttimuijaa, joka haluaa vaan roikkua puussa ja olla hilleri. Ja kolmonen on vähän parempi, mutta ei sekään ole niin lähelläkään yhtä hauska kuin ykkönen. Nelonen, minkä takia nelonen on olemassa, ja vitonen on aivan absoluuttista paskaa. Vitonen on kyllä absoluuttista paskaa. Nelonen oli yllättävän ok vielä. Nelosissa on niinku hyvää ainoastaan se Manun jengin osuus, mutta sitten siellä on se saatanan kirsikka ja sen teinimammuttikaverit ja se vitun myyrääijä, joka simppaa sitä ja vaikka mitä. Siinä on niinku puolet leffasta sitä ja se on ihan perseestä.
Se on kyllä hemmetin hyvä se ensimmäinen leffa, että niinku mä oon niinku sille aina mentaalisesti niinku sille mielessäni niin olen verrannut sitä niinku yhdistänyt sen ja verrannut sitä Shrekkiin, koska joo, niinku sama. ne tuli niinku sille samoihin aikoihin ja ne molemmat on niinku semmosia niinku jengi, joka ei tykkää toisistaan, niinku tekee matkaa paikasta joo, X paikkaa Y. Semmoinen road trip leffa ja matkalla he oppivat tykkäämään toisista ja siinä on paljon sellaista hyvä, se on vaan hemmetin hauska ja hyviä hahmoja ja sitten sellaista piilotettua niinku aikuisläppää siellä joukossa, että niinku ne on hyvin samankaltaisia leffoja. Kyllä on, joo. Ja ensimmäinen Shrek on hemmetin hyvä ja ensimmäinen Ice Age on hemmetin hyvä, että niinku menee semmoiseen, menevät sellaiseen epäviralliseen duologiaan niinku early 2000 road trip animated movies. Jotka on silleen niinku siinä mielessä erilaiset, siinä on niinku sellaisia vitsejä, jotka on niinku, ne ei ole vaan lapsille, missä se Ice Age menee kyllä koko ajan enemmän ja enemmän lasten, niinku lapsille suunnatu huumori suuntaa, että siinä on niinku, että se vaan niinku valuttaa sen alkuperäisen identiteetin kokonaan leffoja edetessä. Ainoa mikä siinä pysyy on se saatana road trip elementti, että aina menossa vittu johonkin ja joka kerta maailma on vielä paskemmassa kunnossa ja ne vaan on, että ei. Joo, se on kyllä totta. Niin kuin joka ikinen Ice Age-elokuva on vaan täysin sama leffa. Ne on niin kuin jääkauden eläimet kävelee paikasta toiseen. No, sä et voi tehdä niitä paljon mitään muuta kuin vain Sidillä on kädet. Niin kuin sä et voi pistää niin kuin Diegoa ja Manua niin kuin hengaamaan yhteen lokaatioon leffan ajaksi, koska ne ei voi tehdä mitään, ne voi vaan seistä. Mutta niin kuin Shrekissä se siinä on hyvin paljon kans tällaista krudee vitun vessahuumoria ja muuta, ja se on niinku siinä silleen, että hahaa, nyt tehdään tällainen epäsopiva parodia saduista ja Disney-elokuvista, niin siinä se toimii, mutta Ice Ageissa on hyvin paljon myös paskavitsejä ja muuta tämmösiä, mitä mä en voi antaa sille anteeksi, että siinä voi olla niitä aikuisten vitsejä, mutta siinä on kyllä myös hyvin paljon paskavitsejä, mistä mä tykkään. Joo, no siis erohan on siinä, että Shrekissä se vessahuumori niinku se on osa sitä niinku parodiaa, että nyt parodioidaan Disneyä ja heidän homogeenisia niinku fantasialeffojansa. Jep. Mutta Ice Ageissa on vaan, että kakka maassa ja ukkeli astui siihen, että se on vähän eri tasosta vessahuumoria. Niin. Se on ihan totta, että niinku Sid astuu paskaan, se ei riitä, että Sid astuu paskaan, Sid myös tulee ja heittää paskaa sarvikuonon naamalle. Se on ja hyvä juttu, se on hauska juttu. Se on hauska juttu, kun se niinku vaan tulee. Se on hyvä niinku sille hahmon rakentamiskohtaus, niinku Sid vaan vittu tulee ja pilaa niiden sarvikuonojen päivän niinku ihan yhtään ajattelematta ja sitten yrittää tappaa. Se on hyvä kohtaus. Se on ihan hyvä kohta, mutta se on siitä huolimatta paskakohta. Älyätkö paskakohta? Mä älysin, mä hantasin sulle high fiven naamaa, jos mä yltäisin sinne. Onneksi niin edistyneitä teknologiaa ei ole vielä keksitty. Virtuaalinen high five päähän. No me ollaan keksitty jo virtuaalisilmät niin kuin VR-laseilla, niin joskus keksitään vielä semmoinen, että laitetaan koko keho semmoiseen pukuun ja sitten voi tuntea kipua, jos joku niin kuin painaa jotain nappulaa tietokoneella. Sitten kun metaversista tulee oikea juttu, niin sitten se on niin kuin Facebookin tökkäsy, mutta in real life, että Franssi veti sua just turpaan. Kyllä, ai, sä tunnet. Tuleet sä mua. Ai. Tulee vaan notificationi puhelimeen. Franssi löi sinua ja kohta sä tunnet. Ai! Vittu, tää sit on kyllä ruma. Ja mä piirrän tän ulkomuistista, niin tää kyllä on ihan sen näköinen. Mäkin piirrän hemmetti. Olis pitänyt katsoa mallia. Tää ei nyt yhtään Diegolta näytä, etäisesti hieman, mutta ei kyllä oikeastaan. Mutta näähän ne perushahmot, niin näissä on niin väliä, että tää sarja on valitettavasti ihan vitun liikaa hahmoja kanssa täynnä, niin siinä on kyllä varaa valita, jos haluaa piirtää. Ja ainoat hahmot, jotka muistaa nää. Ei. Joka leffasta tulee aina joku 4 uutta päähahmoa ja ne vaan roikkuu siellä mukana. Niin minkä takia ne Dudesoni vitu Hilleri Marsu jäi äijät on niinku mukana vielä se toisen elokuvan jälkeen? Ei ne tee mitään niinku niissä jatkoa siis, mutta silti ne on mukana.
koko vitu paskan ajan ne vitu dunsonit. Ne vaan heittää vitsiä silloin. Ehkä vois leikata vitseitä ja antaa eri hahmoille, niin ehkä se ei tuntuisi niin kauhean ruuhkaselta ne leffat. Mm. Sitten niinku... Viides elokuva on kyllä pahin, koska siinä tulee niinku kolmosesta takaisin tää saatanan... Buck. Buck, niin kyllä. Buck tulee. Sitten siitä tulee niinku, siinä tulee tää Diegon tyttöystävä neljännestä leffasta vielä mukaan siihen jengiin. Sitten siinä tulee, ei tule mukaan niitä nelosessa esiteltyjä kirsikan teinikavereita. Ei tule sitä Marsua, joka pelastaa päivän. Sitä myyrää, siis sitä myyrää, joka pelastaa päivän. Se ei tule takaisin, mutta tulee uusi niinku Black Mammutti, joka niinku sen ne menee naimisiin ja tälle ja Manu on silleen, minä ei kyllä anna tuommoisen musta mennä naimisiin minun tyttären kanssa. Oh, here goes the neighborhood, Manu on semmoinen jätkä, joo. Vanha rasisti, ekasta leffasta lähtien. Joo, kauhean ihminen. Sen kaupan päälle siinä on vielä Sid. Siinä on vielä se Diego ja se tyttöystävä. Sitten siinä on ne vitun muijamammutti ja sitten sen Marsu Hillerin kaverit. Ja, niin kun siinä on niin saatanan paljon hahmoja. Siinä on niin jumalattoman paljon ja puoletkaan niistä ei tee yhtään mitään. Ei siis se Diegon muija, se ei tee mitään sen leffa aikana. Niillä ei se ole Diegon kanssa niinku mitään storya siinä. Ne vaan tulee... Voi helvetti. Ainoa, jolla story siinä leffassa on Buck, saatana. Ja Sid ehkä vähäsen. Niinku, miksi ne teki Buckista sen päähahmo viidenteen leffaan? Ne antoi sille oman spin-off-leffaankin tyyliin Disney Plussaan just. Ja siinä vittu, siinä on ne Buckin maailmasta tulleet pahiksetkin, ne vittu kolme lintulohikäärmen dinosauruspaskiaista, niin nekin on niinku, niitä on kolme niitä pahiksia siinä, ja nekään ei tee yhtään mitään siinä leffassa. Aina ja Sidin mummokin on siinä mukana. Niin on. Onko se siinäkin? On. On, siis. On. Siinä on vitsi, että se nuorentuu siinä lopussa, ai... kun siellä on se... Sehän vittu seksikäs silloin afro. Niin. Mä kävin vissiin kattoon sen elokuvateattereissa yksin joskus. Mä en tiedä minkä takia, koska siis se on vittu, se oli vaan lapsia siellä kattoa sitä, että siinä oli kyllä niinku selkeästi se yleisö oli ihan väärä mulle. Ja mä kyllä, se oli kyllä yksi paskimpia elokuvakokemuksia ikinä. Ja mä niinku mietin vaan, että minkäköhän takia mä menin kattoa se yksin. Ja sä sanot, Paavo, että Ice Age 2 on yksi maailman paskimmista animaatioelokuvista. Siis kyllä se vitonen ja kakkonen kamppailee keskenään. Ei, kyllä se vitonen on 100 kertaa paskempi kuin kakkonen. Kakkonen on vaan tylsä ja unohdettava, mutta vitonen on niinku vituttava, kuinka kringi. No okei, okay, joo, okei, okay, se johtuu siitä, että mä oon nähnyt sen vitosen vaan yhden ainoan kerran, mutta kakkosen mä oon joutunut katsomaan monta kertaa, joka mä muistan paremmin sen, että mä oon vittuuntunut sinne useammin. Mä oon onneksi kattonut sen vitosen vaan yhden kerran, enkä meinaa ikinä katsoa. Se on kyllä oikeasti paskempi. Mm. Joo. Voin kyllä samaistua tuohon. Siis perus rikollisisäni, senkin piratoinut sen vitun kakkosen, niin mulla oli semmoinen paskalaatojen versio siitä Ice Ace kakkosesta. Ja se oli englanniksi ja siinä oli semmoinen muffled se ääni, semmoinen ja sitten se oli niinku hirveen, ensinnäkin se oli elokuvana huono, ja sit se kokemus oli muutenkin ihan paska, kun sä et nähnyt tai kuullut siitä elokuvasta yhtään mitään. Niin, ei sit ollut millään tavalla mielenkiintoista katsoa, että se oli kyllä niinku... No tuo ei kuulosta edes elokuvakokemuksella, niin, kun sä et voi sanoa, että sä oot nähnyt sen tuolla pohjalla. Niin. Joo, saa tulla. Joo, elikkä Manu Mammutti on siinä niin. Oh. Mammutus primigenius. Mä oon Manutti. Saa Manutti. Hän on museossa. Hän on näytillä. Kuollut. Hän on täytetty. Hän on täytetty ja kuollut kyllä. Sama resting bitch face päällä, mikä hänellä aina on. Toi hius tuppo sen päässä niinku. Jos mamusta. Voi vittu! Voi vittu! Mamu! Se on mamu tule. No mä luin tuota kylttiä samaan. Jos Manusta tehtäis joku taiteilija tekis ihmisversion, että tässä on Manu as a human, niin millaiset hiukset siellä olis? Olisiko sillä semmoset... Millaiset hiukset sillä olisi? Miten tuo niinku välittyisi ihmishiukseksi?
Siis sillä olisi, otan hetki, kyllä mä tiedän täsmälleen, minkälaiset hiukset sillä on, mun pitää vaan... Sit laiski aina tulee sieltä. Se on vähän muuttunut veri ja se on vähän mädäntynyt. Joo, auringossa liikaa. Vitsit vähän vanhentunut. Tää on sit kuutosesta nyt sitten. Ice Age 6. Ice Age 6, zombi-invaasio. Ice Age 6. Aivan niin. Ja täältä tulee vielä sitten... Yeah. Okei, okay, joo, no toi ei kyllä hirveästi näytä siltä. Joo, ei näytäkään. Mä en yhtään muista, miltä se näyttikään. Mä muistan vaan tuon leua ja noi hampaat oikeastaan, mutta niinku... Mä muistan, että sillä olisi ollut alaleuassa ne hampaat, mutta... Olis. Alaleuassa hampaat? Mitä? Tai siis niinku... Alahampaat oli ne isot hampaat, sitä mä tarkoitan. Niin kuin semmoset, sä muistan, että silloin niinku semmoset pahkasika semmoset syöksyhampaat tulee niin, ylöspäin. Mä muistan, että se oli just silleen, mutta voisi olla toisin. Hyvä, että en piirtänyt. No hyvä, että et piirtänyt. No, joku piti tehdä se, niin se on nyt tehty. Mm. Se on tehty! Ja olisiko semmoinen rasittava roundi, eli kaikki rasittavat Joo. hahmot. Joku piirtää Jyrsiksen, joku piirtää vauvaa ja joku piirtää Dudesonit. Joo, se voisi olla. Mä otan sen vauvaa. Mä tykkään ihmisiä. Okei, okay, mä otan Jyrsiksen. Mä otan ne Dudesonit. Hyvä. Huh. Mä vihaan niitä intohimolle ja mä en halua piirtää ne. Vihaksä niitä hahmoja vai vihaksä Dudesonit ylipäätään? Niitä hahmoja. Ei mulla Dudesoneita vastaan ole mitään, mutta ne hahmot on perseestä. Crash ja Eddie, vai mitkä ne olikaan? Oliks ne? Miten sä muistat niiden nimet? Ne oli HP ja Jarppi. Ei HP duppaa sitten, se on Jarno ja... Ei se, ei vittu se ollut Jarno. Jarno se siis Jukka ja Jarppi duppaa. No Jukka, joo. Jukka Dutsai. Niiden nimet oli kyllä HP ja Jarppi. Ihan vaan vittuuluna Jukalle. Jukka duppaisi, mutta se oli HP's nimet. Vai perkele. Mä en ymmärrä, mistä se Ice Age-vauvan niinku viha tulee. Se nyt on niinku non-hahmo, kun se on vaan niinku juonta eteenpäin vievä asia. Se on niinku MacGuffin. Mm. Mutta niinku ei se nyt käyttäytyy kuin vauva, mutta ei se nyt tee mitään sellaista saatanan rasittavaa, että nyt voi vauva, nyt kyllä tuomitsit meidät hölmöilylläsi kuoleman vaaraan. Se ei koskaan tee mitään semmoista, joka ansaitsisi oikeuttaa sen vihaa häntä kohtaan. Se ei ole se, että mitä se vauva tekee, vaan se on miltä se vauva näyttää. No sekin. Sen takia ne vihaa sitä. Siis se on vaan basic, ainoastaan sen takia, että miltä se vauva näyttää. Se ulkonäkö on se, minkä takia ne sitä vihaa. Okei, okay, fair enough. Koska se näyttää aivan kamalalta. No, se oli Early. Early tuu täysin CGI, ja näkisittepä hänen isänsä. Niin, se oli niin, mun mielestä kyllä ruma. Ne oli rumia ne Ice Age ihmiset. Ihan hyvä, että ne ikinä tullut takaisin. Niitä olisi pitä... No oikeastaan mä olisin toivonut, että ne tulee takaisin, kun ne vitu ihmiset, ne on niin iso juttu. Sitä ekaa leffaa. Sit se sarja vaan goes on. Ja niinku ne ihmiset katoaa täysin ja nyt niillä saatana eläimillä on oma niinku yhteiskunta sillä niinku siitä näkyy vaan semmosia viitteitä siinä ekassa leffassa. Kun siinä ekassa leffassa loppujen lopuksi aika vähän hahmoja. Mutta niinku sitten jo kakkosessa niinku niillä on jo kauhea saatana yhteiskunta ja maailma loppuu, niin kaikki muut lähtee valtaa paitsi ihmiset. Niinku who gives a shit about ihmiset. Niinku meidän täytyy pelastaa yhteiskunta, joka ollaan me kaikki muut. Kaikki ihmiset hukkuu silloin, kun tulee se tulva. No vissi ne hukkuu, vissi se on kanon selitys. Mä kyllä annan ihan täyttä oikeutta. Mä piirrän näistä niin rumat kuin pystyy. Mä en tykkää kyllä näistä yhtään. Ei, ne on vaan filleripaskaa ne Dudesonit. Oikeesti ne ei tee mitään. Ne ei tee niinku mitään niinku juonen kannalta tärkeää niinku missään niissä leffoissa. Ne on vaan niin. Mukana tekemässä sketsiä. Ja kun ne on niin pieniä nokkeliin, niin ne pääsee joka ikisestä vaarasta pois. Niinku menemällä vaan, no niin okei, me päästiin vaarasta pois, niinku ne ei oo ikin vaarassa, saatana. Manu haluaa panna kirsikkaa. Kirsikkaa, omaa lastaan vai? Ei niin, nimenomaan. Mikä se on se muijaamon muuten nimi, ketä se panee? Kirsikka on sen lapsi. Sen nimi on Sesmamut. Eli? Sesmamut. Vai oliks se Eli? Elina. Kun mä en muista, oliks sille suomi nimi, koska se on Manu, mut sitten ei ne muut oo suomessa. Se oli Eli, se taisi olla Eli vaan, ei sillä oo mitään sellaista. Eli. Okei, koska sekin on niin vähäpätöinen hahmo, että mä en muistaisi sen nimeä. No se tekee
mitä vittua se tekee? No se synnyttää kolmosessa sitten, se ei teekään mitään. Tosta tuli mieleen, mä muistan, että jossain suomalaisessa niin kuin, joku iltalehti tai tämmönen oli vittu uutisoinut, että lasten elokuvassa vihjataan seksiin sillä, että se on raskaana se mammutti. Että siitä tehtiin joku kohu uutinen, että siinä Ice Age-leffassa se on raskaana se vitun mammutti. Että mä muistan jonkun tommosen vitun jutun. Mä toivon, että tää ei ole mikään valeen muisto, mutta niinku... No sinähän voit sen googlettaa ja laittaa tähän näkyviin, kun editoittaa. Joo. Ja sä voit nöyryyttää itses, kun tää onkin valen muisto. Tähän tästä mitään kohua ollutkaan. Se oli vaan sinä omassa mielessä, joka olit silloin, seksiä Ice Agein maailmassa. Ei! Tässähän viitataan seksiin. Hei! Osaan kuvitella analysoivan jamin silleen, kaappislaikkuperelokuvan aikaisen jamin silleen. Tässähän siinä viitataan selvästi seksiin, kun se on niinku, se on raskaan. Tämä on kyllä iso kohu. Eivätkö tekijät yhtään ajatelleet nuorempia katsojia? Eivät hän edes tiedä, mitä seksi on. Tätä katselee lapsetkin. Niin. Onko tästä jotain materiaalia, kun Manu ja Eli panee? Koska niinku kaikista maailman elokuvista, missä niinku on raskaan olevia hahmoja tai synnytetään tai on edes jotain enemmänkin seksiin viittaava, niin Ice Age 3 olisi se, mikä aiheuttaisi kohu-uutisen. Mä jotenkin en niinku uskoisi tätä. Sen takia se olikin outoa, että miksi just siitä? Niin, se on aika fucked up juttu muuten, että niinku aika toiveikkaan fiiliksen antaa, että voi jee, mammuttien suku jatkuu, kun ne palaavat tuolta kakkosessa ja kolmosessa niinku Manu saa lapsen ja hän on taas onnellinen ja sitten skippaa nykypäivää, missäs mammutit on kuolleita kaikki. Niin, ihan turha seikkailu niillä, mammutit kuolee kuitenkin, saatana. Niin, sori vaan kaikki. Ne on just ne vitu ihmiset, ketkä te jätitte eloon siinä ykköselokuvan lopussa. Ne tulee ja tappaa teidät kaikki. Ne palas kostamaan. Niin, se on se Ice Age 6, Return of the Baby, ja sitten se onkin kasvanut aikuiseksi. Se tulee jengin kanssa metsästämään mammutit sukupuuttoon. No siis sitähän ne sanoo. Ne sano tyyliin melkein kolmosesta lähtien. Ne sanoo noi tekijät aina, kun niiltä kysyttiin, että milloin noi Ice Age ihmiset tulee takas, kun niitä ei ole näkynyt missään. Niin aina ne tekijät sanoivat, että you know what, se olisi niinku aika hyvä niinku silleen saagan lopetus sille, että ne ihmiset tulee takaisin niinku vielä tekemään jotain, niinku saattaa sen tarinan niinku ympyräänsä. Mutta ne ei koskaan tehnyt sitä. Silleen niinku ne teki sen sijaan Ice Age 5, ja nyt heitä ei enää ole, kun Disney meni ja tuhosi koko paska. Niin, siitä ei vaan tullut elokuvaa, mutta kanonisesti se loppuu siihen, että ihmiset tulee ja tappaa ne kaikki. No me ei olla katsottu sitä Buckin omaa Disney Plus-leffoa, niin sitä ei tiedä, mitä siinä tapahtuu. Joo, musta tuntuu, että se ei ole hyvä. Miten se on se salattu niinku saakan lopetus, että ne ihmiset tulee sinne ja astuu Buckin päälle ja se on... Se on semmonen niinku kauhean synkkä joku vitun elokuva ja siinä on vaan murhaa ja kaaosta ja kaikki kuolee. Niin, se alkaa vitu dramaattisesti, Buck on ainoa elo jäänyt. Ihmiset tuli takaisin, ne sai Sidin ja Manun ja... Tappojat kaikki, repi päät irti ja laitto kepin nokkaan. Buck olet ainoa, joka voi auttaa. Niin. The shit I've seen. Hyvä kommentti. Ais, kesken Ice Age jakso. Vittu Ice Age. Ei saatu. Okei. Selvä, mä oon valmis. Itekin ihan just nyt, kun aloin tekemään taas salattuja lisäreitä. Kyrpiä. No ei ole kyrpää vauvalle piirretty. Tällä kertaa ei ole kyrpää nänneä piirretty vauvalle jamisen. Ai niin, mä unohdin, että se piirtää sitä vauvaa siinä. Ai niin, ehkä se, että niin pitkälle mennyt. Jesus Christ. En ole kyrpää piirtänyt. Seis!
Mä olen valmis ja voin vaikka näyttää ensimmäisenä todistaakseni, että ei siellä mitään penistä ole. No, teepä se. Voi, voi, voi. Sehän on erittäin hienon näköinen. Kiitos. Sä annoit täyden oikeuden. Kyllä, se on just sen näköinen, mikä se pitää ollakin. Se on yhtä kyllä levinnyt ja räjähtänyt naama ja pienet kasvonpiirteet kuin sillä alkuperäisellä. Crash it speaks, älä tapaa mua. Mitäs vittu? Nää on kyllä just niinku nämäkin on ihan niinku oikeuksissa. Ihan yhtä paskoja ja ärsyttäviä kuin oikeassa. Tää on kyllä, nyt kun näihin lisäs aseen, niin nähän tekee näistä paljon hauskemmin. Teillä on molemmilla aseet. Joo, Paavo, lisää sunkin oma ase. Mitenkä minä nyt tähän enää aseellisen? Jyrsis ei sillä pähkinällä vaan, eikä tammenteroon kesällä, se ei sillä leiki vaan aseella. Sitten Jyrsis, jossa käytin aivan liikaa aikaa siihen, että etsin Clip Studio Paintista pikseli-efektin. Vittu. Hän kävi repimässä pähkinät irti justoin. Joo. Hän on mennyt sekaisin siitä, että hän ei ole saanut pähkinää ikinä, niin hän meni vähän muihin paikkoihin etsimään pähkinää. Ja tämän takia niitä ihmisiä ei myöskään kovin paljon ole, kun Jyrsis käy kastroimassa ne kaikki, niin ne ei voi lisääntyä, niin ne kuolee. Siinä on kyllä aika merkilliset kassit, mutta mä näkisin, että noi on kyllä sillä vauvan isällä, että niinku se väri on oikein. Samanlainen karvotus päässä. Kyllä, niinku tommoset karvatupot vaan niinku pähkinöitten päälle tolleen. Niin, no joo vittu karvat vaan, noi on vaan häpykarvoja noi tummat kahat tossa, joo niin. Joo, kyllä. Okei, no niin, siinä. Mulla oli idea, mitä ehdotin Jamille, että niinku siis otetaan joku nykyeläin, mikä ei ole esiintynyt Ice Age-elokuvissa, tehdään siitä Ice Age-versio, eli annetaan sille sapeli hampaat ja sarvia päähän. Joo. Ja piikkejä joka paikkaan. Joo, ja tehdään esihistoriallinen versio. Joo, toi kuulostaa erittäin, erittäin osuvalta kuulostaa. Meiltä loppu Ice Age-puheenaiheet. Niin loppu. Tää oli paska aihe. Ei, oli tää hyvä aihe. Kyllä me niinku saatiin hyvin sanottua. Niinku oikeastaan kaikki niinku tärkeät joo, oli sanottu. Joo, ei tänne oikeasti ollut paska, mutta Tämä on sellainen aihe, mistä on hyvin paljon vähemmän puhuttavaa kuin vaikka turtleseista. Joo, eihän tämä nyt silleen laaja. Ja siis jotenkin se oli tosi outo siis animaatiostudiona toi Blue Skies, koska niitä tavallaan ne joutui tekemään niitä Ice Age-leffoja, koska se oli niiden se suosituin sarja, että se koko firma pysyisi pystyssä, että ne kyllä yritti jotain muuta aina välillä, että oliko niiden vika leffa se joku Agents Disguise tai joku tommonen niinku Agents in Disguise, jo Will Smith -agentti, joka muuttuu puluksi. Niin, että niillä oli tommosia yritelmiä, mutta niitä Ice Age -leffoja kun lähinnä katsottiin, että se oli vähän tommonen niinku mikä tahansa tohon aikaan tullut animaatiostudio, että aina on jotain yritelmiä, mutta kukaan ei oikein osaa, niin kuin, ei ole semmoista selkeää suoraa visiota, mikä on tämän firman niin kuin quality prioriteetta. Ei ole selkeää suuntaa sille, että ne kyllä joo, ne vähän kokeili vähän kaiken näköistä, että se oli, ne oli kyllä vähän semmoinen, että ne oli vähän semmoinen niin kuin animaatiokomediastudio, että niin kuin okei, okay, let's make comedy, jossa on joku semmoinen koukku, jonka pystyy vaan animaatiolla tekemään. Niin kuin esimerkiksi just Will Smithin agenttileffoina se on pulu. No, tätähän ei helvetilläkään pysty tekemään niin kuin live actionilla, niin tehdään siitä animaatio. Ja sitten Ice Age, sekin on komedia, mutta ei saada enää mistään takaisin näitä eläimiä niin kuin seikkailemaan, niin se pitää olla animaatio. Ja sitten se, mikä Rio, sekin on semmoinen niinku räppärilinnut seikkailee Riossa. Jep. Vähän samantyyppinen niinku viba tai fiilis tuliko tosta
Sonylla oli se niitten oma, onhan se edelleenkin, mutta se, niitten ne animaatiot siltä 2000-luvulta, niin ne oli kyllä vähän samantyyppisiä, semmosia tosi sekavia, niin kuin välillä sieltä saattoi tulla jotakin ihan oikeasti hyviä elokuvia, ja sitten tuli jotain karvakamut tyyppisiä. Ehkä se eka oli ihan ok, mutta silleen... Joo, mä menisin just sanoa karvakaan, mutta mä en muista, että se oli hyvä, kun mä olen muutaman kerran se skidin nähnyt, mutta nyt en ole taas aikuisena ikin nähnyt, niin en osaa sanoa. Mä joskus jossain välissä koitin katsoa Karvakamut ykköstä, ja se oli aivan uskomattoman tylsä elokuva. Okei. No, se oli aivan uskomattoman tylsä. Mä en jaksanut katsoa sitä loppuun. No meidän pitää katsoa se yhdessä ja pitää toisiamme käsistäkin. Siinä vaiheessa, kun se... Mikä sen nimi on suomeksi? Boog. Ne ei ole suomentanut niitä nimiä. Okei, se oli vaan Boog. Niin tota, siinä vaiheessa, kun se joutuu sinne mettään takaisin, niin se menee niin uskomattoman tylsäksi paskaksi. Se on niinku hauska niin kauan, kunnes Boog joutuu mettään. Sitä eteenpäin, niinku ne, joka ikinen karvakamu-hahmo on niinku vitun vähäpätönen ja turha. Niinku, joo, saatana äkäinen orava, joka heittelee pähkinöitä puusta, on lempihahmo. Niin. Sitten vitun piikkisika, joka sanoo, niin kuin Nasu Nalle puhista, mutta se on piikkisika. Niin kuin, nämä on niin kuin mun lempisivuhahmoja ikinä. Joo, mäkään en muistin se... mettästä kyllä paljon yhtään mitään, että se on ihan oikeassa sen suhteen. Mä en tykkää sit posterista, mä en tykkää siitä, kuinka ne kaikki on siinä, että täältä tulee kaikki, niin kuin siinä on joka ikinen sen leffan sivuhahmo. Kaikki on siinä, että vai kuin vähänpätö siinä on, niin ne kaikki on siinä tukilla, että niin mä en tykkää siitä. Mä niinku en tykännyt sit posterista ja ajattelin, okei, tämä on paskaa, mutta sitten mä näin sen leffa ja mä olin silleen, että tää oli ihan hauska. Mä annoin sen leffa anteeksi, että niinku sillä oli paska posteri, mutta sit posterista mä en tykkää edelleenkään. Mut joo, 2000-luvun oikeesti niinku kaikki animaatiot, se on hyvin, niinku toi 3D-animaatio, se on hyvin outo ja erikoinen maailma. Kun on ollut silloin niinku, joutunut kattoon, niin se on niinku, se on kyllä semmonen vitu ruletti, että tuleeko sieltä hyvää elokuvaa vai ei. Niinku oikeesti. Se on jopa niinku Disney ja kaikki niinku pikkukanaset ja muut tuli niinku... Niillä oli niin semmoinen omituinen vaihe Disneyllä, että sieltä niinku pikkukanaset ja aivan villit ja niinku niin epä-disneymäiset elokuvat tuli niinku samaan aikaan. Ne ei kyllä tiennyt yhtään, että mitä vittua ne tekee. Oliko niillä joku hemmetti? Muistaaks mä ihan... En ole nähnyt, niin en osaa sanoa, mutta oliko niillä joku jouluspesiaali, jos oli joulupukki? Se ei ollut ihminen. Toi kuulostaa semmoiselta asialta, että se voi hyvinkin olla totta, mutta jos on, niin mä en ole ainakaan ikinä nähnyt. Ice Age Santa Claus. Okei. Se oli ihminen. Mitä? Ne on tehnyt jouluspesiaalin Ice Age A Mammoth Christmas, jossa on joulupukki ja se on ihminen. Mitä helvettiä? Aha. Täältä tulee hyvä kuva. Mitä vittu? Ei toi voi olla aito, ei toi voi. On se ihan aito. Mitä helvettiä Blue Sky? Veljekset. Ei edes niinku esihistoriallinen joulupukki, vaan niinku se on vaan joulupukki. Tästä nyt opimme näin, että Ice Agein maailmassa niin joulu on pakanallinen juhla, että ei ollut mikään Jeesuksen syntymäpäivä. Että... Niin, ei ollut niin. Paljon Jeesuksia olemassa vielä tuolla aikaa. Mihin uskontokuntaa ja mitä uskomuksia näillä esihistoriallisia eläimillä on? Onkohan siinä esihistoriallisen Jeesuksen tarina? Esihistoriallinen Jeesus. Uusi testamentti. Esitestamentti. Esitestamentti. Joo. Ai vittu, joo. Kyllä. Iltalehti arvio. Uusin Ice Age-elokuva kannattaisi haudata ikiroutaan. Ice Age-törmäyskurssi on laiska sekasotku täynnä yksisarvisia ufoja, dinosauruksia ja mammuttien perheongelmia. Tää on kyllä ihan totta. Aika hyvin tiivistetty. Juho arvostelee. Juho roustaa. Kyllä, hei, sama idea. Hei, high five. Mä oon kyllä outo ja seiskalla otsikko. Nyt kävi hassusti. Ice Age-hahmot jäivät kiinni J-Loon takapuolen tuijottamisesta. Hauskat kuvat. Jaa, okei.
Mitä? Mitä? Vittu, Ice Age-hahmot on... ne on todellisia julkkiksi kaikkea. Ne kaikki vaan tuijottaa sen Jailon persettä ja nyt nalkkii vittu. Mikä saatana viihdeuutinen. Niin ne oli näyttelijät oikeasti kaikki. Se oli näytelty. Se on oikein. Se oli oikeasti näytelty koko juttu. Ei ollutkaan CGI animoitu. Joukolla menivät vaan ihmettelin jotain helvetin perse. Mikä uutinen? Mikä mielikuva? Niinku rappio julkkyksiä saatana. Ei jumala. Franssi tuossa aiemmin valitti tosta niinku korvakamujen posterista, niin mä haluan valittaa Ice Agein posterista. Sitten ihan ensimmäisestä, jossa siis se lukee, ylhäällä lukee isolla paksulla Ice Age-fontilla Sub-Zero Heroes. Ja sitten alapuolella lukee pienellä Ice Age. Se näyttää ihan siltä, että se leffan nimi olisi Sub-Zero Heroes eikä Ice Age. Ja se on aivan helvetin huonosti graafisesti suunniteltu se vitu posteri. Ja mua vituttaa se ihan helvetisti. Selvä. Minähän piirsin sitten tämmösen esiahven. Esiahven, joo. No sepäs on söpö. Sepäs on vieto ja söpö. Kyllä. Siellä on ase. Siellä on ase. Esiase. Esiase. Sille kyllä pitää laittaa piikit. Niin olis. No. Se on se joulupukin ase. Se, no joulupukki tuo, niinku ajattoman drippiinsä Ice Age maailmaan, niin tuo aseen samalla. Vitu joulupukki. Täältä tulee meren pohjassa, jatkamme. Nämä kuvat menevät itse asiassa aika hyvin yhteen. Minun hahmoni kattelee tuota sinun ahventa, koska se on esimeritähti. Aa! Niin. Siinähän se on. Siinä se on. Kyllä. Hän värsyytynyt näköinen. Hän haluaisi lähteä tutkimaan maailmaa Manun ja kaverinen kanssa, mutta hän on meritähti. Niin, hän ei tiedä mistään, mitä hän on. Se katsoo, että se ase tulee sen käteen. Ja se on... Niin se on. Ase putoa, ase hiljalle ja laskeutui se ohimolle ja pam, se on sitten, se on Dansen story siinä. Ice Age, meren alla. Okei, sitten minun lempielämäni ihan pöllö, joten mä aloin heti miettimään, että sapelihammas pöllö, ja sitten mä aloin miettimään esihistoriallinen pöllö, ja miten, mihinkä se sitten liittyykään, jotenka siinä on... siinä Clockwork, ja hän vie Jyrsikseen vaimo ja menee sen kanssa naimisiin, ja sitten sieltä taustalla tulee mystinen hahmo, joka tulee pilaamaan häät. Ai, totta kai. Totta maar. Näinhän se meni. Joo. Joo. Tää on kanon. Tää on. Niin, tää on oikeesti kanon. Tämä oli tämmönen piirtäjäisen. Kyllä tää oli hyvä jakso, kyllä me saatiin paljon puhua, niinku, kyllä me saadaan aina juttu aikaiseksi, se on ihanaa, kyllä, mutta... Kyllä. Nyt oli vähän Ice Age, sit niinku jäi vähän puoleen väliin, että... Joo, ei ehkä silleen niinku aiheen puolesta ihan niin paljon tota mehukasta pureskeltavaa, mutta ei se haittaa. Hyviä kuvia. Joo. Hyvä. Kyllä. Not bad. Ensi kerralla taas Franssin kanavalla. Joo. Ensi kerralla Pasilla. Siitä riittääkin sanottavaa. En tiedä, riittääkö pyydä.